Kesäoppisopimus tarkoittaa kesäajaksi solmittavaa oppisopimusta, jonka aikana opiskelija suorittaa esimerkiksi tutkinnon osan työpaikalla työssä oppien. Työnantaja maksaa opiskelijalle vähintään työehtosopimuksen mukaista palkkaa sekä tarjoaa opiskelijalle töitä vähintään 25 tuntia viikossa. Myös osa-aikainen työntekijä voi siis opiskella oppisopimuksella. Kesäoppisopimus voi kestää esimerkiksi kuukaudesta kahteen riippuen suoritettavasta tutkinnon osasta. Voit kartoittaa opettajasi kanssa sopivan tutkinnon osan ja ottaa sen jälkeen hänen kanssaan yhteyttä oppisopimustoimistoon ja me hoidamme sopimusasiat kuntoon. Oppisopimustoimisto maksaa työnantajalle koulutuskorvausta opiskelijan ohjauksesta. Koulutuskorvauksen suuruus riippuu suoritettavasta tutkinnosta tai tutkinnon osasta. Ole sinäkin ylpeästi oppisopinut. Ollaan yhteydessä.